Guggenheim Minecraftin parissa toinen osa. Ja mukana on myös Guggenheim. Guggenheim. Guggenheim 77. Okei. No ei, täällä on räytä seiska. Joo, niinhän se pitää. Tän on 3 aamuyöstä jo. Jotain Minecraftia. Mä en siis tehnyt tässä nyt mitään muuta kuin hakkasin 2 puuta. Hakkasin muuten. Häh? Joo. Mä en siis tehnyt tässä nyt muuta kuin hakkasin 2 puuta vai monta puuta mä hakkasin. Niin. En muuta tehnyt ja susta mä en tiedä mitä sä siellä hommasit. Varmaan. Tässä oli vähän vaikeuksia aloittaa tätä videoa. Jep, mä ärpeilin koko ajan, mä oon niin väsynyt vaan. Se varmaan huomenna onnistuu paremmin, ainakin toivotaan. Jep. Hei, vois nimeä mun seuraavan niinku eläimäksi, siis... Mitä? En mä tiedä. Mitä sä selität? Vois nimeä mun koira Guggenheimiksi. Niin voidaan Vai sun koiran nimeä? Siis, mä oon niin väsynyt, mä en osaa kuulua. Siltä kuulostaa. Ei kuulosta. Jos mulla on kyllä muutama kuuloa mukaan, niin mä tuun nyt sinne. Kuuloo. Vai mitkä sun koordinantit on, tai kyllä mä varmaan osaan sinne. Ai Antti. Kai Antti. Oh. Se mua naurattaa nyt joku Antti, oikeesti. Mä tiedän, kun Antista saa aina pantti. Ei sit ruukaa saada, mutta ei tälläkään. Ja sit saa sentään 50 senttiä panttia Antista. Niinhän sit saa. Ja, tuollahan me, kun Jonne... Mikä nyt se sit voi sanoa? Missä sä oot? Mä oon täällä merellä. Siellä sä oot. Näetkö sä mut? Joo, mä näen sut. Ei pist, mä en näe sua. Nyt sä et näe mua enää. Niin kun sä oot veden alla. Kuka niin on? No ei ainakaan. Guggenheim. Guggenheim Ser. Sulla on tommonen, mitä sä teet siellä? Mä teen hyppylautaa. Ylilauta. Hyppytorni, mihin ei pääse enää uudestaan. Hienoa. Onks sä valmis? Joo. En ole. Oi! Sieltä se puuttuu. Ois pitänyt joku nenäefekti siitä. Sä oikein tapasit itses. Ai saatana. Mulla on parempi ase. Älä mä oon kuollut sieltä tapaa. Se kuolis. Kyllä Mitäs me tehdään tälle Guggenheim-tornille? Nimetä tätä Guggenheimiksi. vois. Sieltä kylttyy sulle Guggenheim. Mistä nyt puuta tälle, että ei kaadu? Sä et voi varaa, koska sulla on varaovi. Sä tehdään Tässä tästä on hieno. mun labyrintti. Onks hienoa? Joo, sul käydään tän labyrintin sisällä. Voi paska, mä en oo enää siellä edes. Tuu kattoo muuttokotiin. Kato tätä ylhäältä. Tää on tämmönen Super Jonne koti. Voi helvetti. Mikä tää? Mulla on siinä pato. Eikä se vaan mikään TNT-laukasia. No mistä mä oon saanut TNT? Häkseellä. Häh? En Guggenheim. mä oo hacker. Kuka niin on väittänyt, ei kukaan. Siis sä mitä? Mitä? I don't know, niggi. Niki. Vähän niinku Kiki, mutta ei kuitenkaan sinne päinkään. Hello, kuka hitto toi on? Se on meidän kaveri. Joku lähetti mulle Give me ID, voi hitto, tää on toi vammanen. Onko? Oh, I give me, I don't know why. joo. Se, kuka halus mun ID, kun skini. CSGO Gaming peli 5/5 ylilaudalla. Oi jep. Tuo on 70 tiloja sen lisäksi. Ja toi niinku, ton englanti on niin perseesti. Miten sä sit pystyt, käyttääkö se Google Translatea vai mitä? En mä tii. Varmaan kysyy koko ajan se äidit jotain. En mä tii. Nyt se ei varmaan jaksanut kysyä, nyt se kysyy sulta, Do you have any blue skins? No, only red. eiks mä pelattu Tomorrow I get for Asimov.
Niinhän se I teet. have already AVV Asimov and Okei. P19 Asimov. Niinhän se hääpää vähän kaikkea. Knife. Mä sain getting an upgrade. Onko se hyvä juttu? Se on tosi huono juttu. Jos äiti lopettaa se. Oikeesti. Joo. Olen Mitä pahoillani. Suosittelen karkaa kotoa. Joo, niin varmaan kannattaakin. Ja suosittelen soittaa Guggenheimille. Joo, oikeesti. Joo, se voi auttaa tossa. Mä teen mun oma Jonnekori jonnekin tänne. Oikeesti, siksi mä asutaan tommosessa kiväaikaisessa Tässä perheessä. mä oon tehty talo tähän. Jep. No, mitäs sitä enää muuttamaan? Mm. Mä tarvit työkalu. Will you give me something? IDK. Joku se sanoo. Can you give me IDK? Kysyykö sinulta taas vai? Ei se vielä kysynyt. Teen Ja mun toivottavasti se ei kysy. Mä teen mun Jonnekorin tähän. Mä lötkähdän ihan täysin. Selitän meidän katsojille mikä lötkähdys on. En mä niin jaksa, muuten mä lötkähdän. Niin sä lötkähdit muutenkin ainakin sä äsken sanoit niin. 3 yöllä. Niin huono mä asun, kun se sanoo. Vittu mä oon kännissä. Et oot vai? Pitäis tehdä YouTubeen videot niinku informaatio, et minä oli menossa Assembly Summer 2015. Kannattais. Siis mitä se on? Onko se vielä kirjoittamaan pitää? Se varmaan haluu sun IDK:n. Kyllä se haluu sun IDK usko pois, anna sille se. Miten mä antaa sitä Iron? No. Nyt se kirjoitti taas. What does mean IDK? IDK. Onko se yhtä vuoden merkki? Ei. Ei kun laita sille, että se tarkoittaa tai skinny. En mä. Vai paska. Siis. Voi hitto, missä tää yhtä vuoden merkki? No hyvä. Means I don't know. Tää on ihan yli Jonne tää mun koti, tuu kattoo. Mun tappaa jos se. Mä ryöstän sut aina pikaksi, että mä tapaan sut. Okei, siinä. Ei, kivi. Mä voin antaa sulle materiaalit siihen. Ei, anna kiveä. Okei, en anna. Anna kivi pikaksi. Anna Kuten mä en. tapaan sut. Anna en. Okei, annan. Annan. Oota, miten tää antaa? Oliko se puu? Ota. Joo. Vuu. Siinä. Kiitos Mut Kukke. kato mun Jonne kotiin, kato. Kuinka? Täällä se on. Mä menen asuu tonne. Et muuten mee. Oota. Mitäs helvettiä? Oikeesti? For real? Shut the fuck up, Piggy. I'm going to die. Mitä sä teet? Guggenheimin luola. Siis koloa. Tää tulee sun roskalaatikko. Okei. Niin toivon, että mä en tipu johonkin laavaan. Mitäs taas kirjoitti mulle? Friend, if you give it will be nice. But how much his wish? Semmosia ne on ne IDK-tyypit. Believe not, but it is the truth. Hei. Koltsu. No mitä? If I die, don't cry. Look at sky and say Hei. Guggenheim. Ei goodbye kuin Guggenheim. Semmoista se Koska elämä mä on. saatan kuolla. Koska laava. Mikä lisäs menit sinne? Mä tiedän, että Guggenheimin luola. Siltä näyttää. Ei mä löysin lapsen lapsuri. Kollektaa se jos sulla on varaa. Oho, mä vaan reitä. Herrahen varaa säätä. Mikä se on? Hei, rautaa. Kuinka syvällä se on? En mä tiedä. Kato koordinaate. En mä jaksa.
vähän perusvaiva. Ainakin mä oon bedrockissa, voi paska. Mun pikakse meni paskaksi. No tuu ylös sieltä. Okei. Okei, Guggenheimi siis. Guggenheimi. Täällä on muuten yö. Hei, sä yrität hyppää alas ja rikkoa nuo blokit meinaa. Oikeesti. Ja mä en pysty rikkoon niitä. Mulle pikakse. Tappais itteni. Et sä kuole. Ai en vai? Et. For real? Ota, älä vie hyppää, koska tää on vielä aika korkea pudotus. Mut mä jäädään jumiin sinne, koska... Ei jäädä. Noniin, Tää riko. sinne semmonen kolo. En mä osaa, mulla ei pikakse. No, sit me jäädään jumiin sinne. Ei me jäädä. Ai ei vai? Ei. Kyllä me jäätäis. Hei, rikois toi yksi blokki. Ui paska. Mitä kävi? En mä tiedä, blokki varpaille. Mitä? Ei blokilla varpaat, mä unohdin kokonaan. Kyllä kai sä sen käsi rikot. Ei se oo paha, jos yhden blokin. Okei. Siis 3 blokkia, anteeksi vaan. Onko? Oho. No miksi laitat siihen 3 blokkaa? Nyt sä et tiputa perseet mukaan. Ui paska, mulla ei riittänyt blokkeja auta. Ei kun tosta mä saan taas suoraan. Joo, nyt riittää. Ui hitto, mä säikärin Ai toi zombi. Ui helvetti, mä säikäin. Zombi, tortsivaras. Ah. Tää. Älä. Kyllä, hei. Ota, älä pistä Oi. tortsia, please. Mitä helvettiä sä teet? Oi saatana. Guggenheimin voimaa. Eiks tossa joku idea vai? En mä tiiä. Eikö sä pelkää pimeät? Pelkään. No miksi sä et sit halpaa? Ei oo tarvetta. Ui hitto, mini-zombi. Kun on hitto formula. Ui saatana. Semmosia Hitto Semmosen formula. Mitä te pisti? Office it, you don't know. Go fuck your mama. Mitä? En mä tiiä. Eikä mä oon Ted. Tää nyt olisi kele... Mitä? Sulle kävi? En mä tiiä, mä uin. Minne sä oikein menit? Mä en ainakaan tippunut laavaa. Et ainakaan tippunut. Nyt mä tipun puusta alas. Mä en menettänyt HP. Tuu tänne. Ui helvetti. Mitä tää peli sepaa? Ai Tuu tänne. Mä oon jossain maan alla. Tiedä miten täältä pääsee pois. Ootko? Oon. Apua, mä en jaksa kaivautua. Mitä Vaivautuu, siis en mä jaksa kaivautua, vaivautuu. Mitä helvettiä? Oho, mä en edes huomannut, että mä pistin tolle Guggenheim. Mitä? Mitä? Tähän se Joo, tää ois nyt hyvä aika lopettaa videon. Joo. Kiitos, että Katsotaan. katsoitte kukkaruukku mies. Joo, Joo. nähdään Vähän ensi jaksossa. joo, Joo, moro. moro. Guggenheim. Moro kaikki kukkenpuppeli.